Joo, elikkä viimeistä peliä viedään. Sinisillä kesätiimin nimi taas oliko ihan sama. Sinisillä on Milipela Rehkaria, Ukasi Falstaria, Heikkilä Apaturia, Jufda pelaa Illidania ja Mäkki pelaa Muradinilea. Ja punaisilla taas Smex, D-Lokki, Tyrande, Fatali Karasimi, Ravatar Liimingi, Fistbumpi, Diablo sekä Hauras Greymane. Fight. We will see. Oliko ne, mikä limaset melat vasemman puolimmainen, oikein puolimmainen, vai sitten nää Fisted Sisters? Niin mä tais mennä. Illidan meni jolottaa jonnekin muualle. Ja tilanne on se, että mennään 4v5. Vai 3v5. No apaa jossain jalalla. No joo, se ottaa expaa ja nää viivyttää täällä keskellä. Se on ihan fiksusti ajateltu. Punaisten kannattais pikkuhiljaa lähtee jo. Muradin aika paljon lämää. Ai joo, aika hyvin otti hitti. Siinä tuli kaikki tota... Illin on tuolla puskassa. Nyt se lähti hanee, mä en tiedä miksi. Ai se oli hyvä se video. Hanee! Meni keskelle käymään. Otti vitun muista hitit sieltä. Joo, ja vastaneet ylös. Okay. Mielenkiintoista nähdä se, että hoksaaks Illidan kahden minuutin kohdalla hakee ton kämpi. Sen mä ensinnäkin, jos ei, niin... Katsotaan. Jos se haa, niin ei pitäis pelata Illidania. No ei sentään. Ei se. No en mä tiedä, onko se aika... Joo, no. Kyllä sen pystyy kannattaa ottaa siinä paikkaa. Ja joo. Ja pitää se ottaa. Se on se, että jos vastapuoli pääsee puskemaan tota jotain lanee voimakkaasti siinä välissä, niin sillä on ehkä se joku hyvä mennä sinne kämpille. Hei, sulla muuten näkyy drafti edelleenkin tossa. Näkyy, harmi. Niin muuten näkyy streamissa drafti edelleen, kun sä et on vaihtanut sitä. Ei sitä peliä on hirveen kiva nähä. Niin, tää on tylsä. Joo, mut se Illina tosiaankin hoksa sit lähti sen ton kämpiin hakemaan. Ja nyt taas porukki vähän myöhässä. Sit nopeemmin reagoida. Okei. Okay. Hyvin pikattu, ja tätä hakee punaiset näköjään kans sen kämpi. No, kyllä jo Illina kämpi. Joo. Anteeks katsojat. Katsojen vika, kun ne sillä on mitään. Niin. No, kato, Illina melkein fiidastus keskellä. Alat alkaa meihemi täällä. Nythän... Siniset, jos vaan pystyy, niin mahdollisimman pitkittää tätä. Niin pitkälle, kun pystyy. Aika hyvin. Diablo. Joo, Diablo sitä. Olipa yllätys, että Diablo kuoli. Niinpä. Oliko? Oliko? Ei todellakaan. Humax tarjoaa kaljat, eikö niin? Tottakai me voin tarjota kaikille kaljat. Pistäkää vaan tota... tilinumerot, niin mä lähetän tälle kaljarahan. Ei vaan, että se on niin, että pitää sen donauksetika tänne päin sitten, kun lähtee kaljaa. Ahaa, niin joo. No joo. Sodan puhutin voitolla. Joo. Siellä tota Ukasi haavittelee patalia tuon. Kyllähän nää. Sitä kuvaa. Ykköskalja, todellakin.
mua oikeesti vähän harmittaa noitten punaisten puolesta. Mua on pikku saa harmittaa. No, katsotaan miten ne vähän menee. Taas siniset on ihan jossain muualla. Nyt on kyllä splitannut. Aika pahasti. Pahasti joo, mutta kerkeeks ne vielä sinne? Kerkeeks mura? Hyvin kerkee. Tuleeks Illirannin sisään? Oho, se pamahti liimin. Aikaisemmin joku pamahti se, okei. Okay. Se oli toi tyrän kuljas. Joo, sieltä. Aika jäänyt. Joo, sieltä vielä tippu tota. Tyrannik. Joo. Aika jännästi, kyllä ekana näytti siltä, että sinistä ei jaksanut tulla sieltä planeetan pois. Ja näytti myös siltä, että tämä Ili olisi kuollut siihen, mutta se tuli sieltä takaa tai sivusta ja sitten se napatti sitten. Sattuu silmiin kattoa, kun apa soakkaa samaa laneen, mistä tribuuttipeitti on. Apa pääsee viidään, pääsee. Sen verran puolustus, että parhaampia apaturpelaajia nähdään tällä hetkellä, mitä on oikeastaan koskaan nähnytkään. Heikkilä pelaa Ravatari. Ei Ravatari, vaan apaturi. Ai se on Heikkilä, okei, no sitten, joo, anteeksi. Ravatari on tuossa. Joo, Ravatari on, joo, okei. Okay. Vastapuolella on helvetin hyvä apaturppila, mutta ei näille. Sit saattaa olla paha katso. Nyt joo, ymmärrän. Nyt kiinni. Tyrannistunnit pelastaa hauraksi. Ilkka menee inee. Kato paljon mitä tää lähtyy. Ai. Pysyykö se vielä elossa? Pysyy. Just. Joo. Toi hyvin pelattu. Joo. Lasta sekunnissa Ilkka HP. Diablo alhana. Pist kumppaamassa yksinään. Oho, katoppa. Kukasi yllätti Vataalia, vaikka kuoli heti. Joo. Se tippu tonne noin. Lähteeks Diabloa, kun ne metästää nyt tällä hetkellä? Toi on niinku... Vähän näyttäis siltä. Toi munkkipuili on kyllä mielenkiintoinen. Se on niinku periaatteessa... Lähes ne on depsipuili joo. Mut se on insightti eikä tota se damage reitti. Ja sinne tippuu Diablo. On se viides alhana. Joo, ja sinne tippuu liimingi. Tyrande melkein. Ei herra, isää sentään. Tuo ylälaneella. Kato miten tää vitun Illidani syö näitä. Tää syö näitä ihan täysin. Kun on kursakin, kato enää mikään rakennus. Niin. Ja se ylät kuoli Tyrandekin toi. Kuka se kävi senkin nappaamassa? Näyttää jo siltä, että tämä matsi on lähes sinetöity jo. Mutta eihän se koskaan kiele kantakkeen. Etenkin. Toivota tulee kämpakki, mutta... Vitun Diablo pikki. Why? Miksi? Kummatkin ottaa varmaan bossin. Joo, punaista jättää hakee siniset on jo aloittanut. Meillä on lämää kuolee, kun siihen ruuttiin. Ei iso. Ollaan hunttari punaisten puolella enemmän. Yritetään olla. Teemu maks ei kyllä vaikuta siihen. Sori, katso. Toi pikki vaan ei toi mä, vai ei. Bossit on otettu. Semmonen mikä vois tämä muuttaa tämän peli on se, että me saadaan resetit. Leamingin resetit. Se on semmonen mikä... Mut katsotaan Leamingin talentit. Kumpikaan hiileri ei ottanut hiiliultia. Punaisen. Starfall ja Seven Side Strike. Onks Leamingillä... Ja kummatkin on puunannut damage. Parhaimmat resettitalentit, no joo. Mielenkiintoisia puilleen ne voi. Kyranderkin on seasoned marksman, mikä on jännä. Autuotta puille. Mm.
Villin ottaa tää. Limikka. Your only hope. Vittu se on, siis limikka on tällä hetkellä näitten... periaatteessa jos ei oo tota... Paitsi että täällä on Starfalli tällä Tyrandella ja Severhast... Okei. Okay. Se on full damage kuin suunnin piirtein molemmille. Paitsi että tää tuo Munkille, jos sä sanoo tää level 1, tosi damage täällä. Nyt pitäis laittaa kaikki vaan kiinni siihen. Siin pitäis fokustaa joku yks. Joo, jep. Nyt limiikka resettiä. Eikö ne ei splittasi. Ne kato kestä. Kato miten loville kaikki on. Joo. Ei ne kestä mitään noin punaista. No niinku. Sinne kuoli. No kyllä sit Illillä ja Rehkard kuoli, mutta... Sinne punaiset kuoli 4. Jep. Niillä on vain yksi frontline. Niin, ja mikä sekin on? Diablo! Come on! Kai sä oot samaa mieltä. Sä oot niin samaa mieltä. En mä koskaan tykännyt solo Diablosta, enkä solo arvoa. Ei ikinä. No se kato, kun ne on niin hitaita, niin ne ei pysty nappaa ketään. Että ne ei pääse karkuun. Mua vähän harmittaa punaisten puolesta tää, et niinku... Mua niin harmittaa. No. Katotaan. Jos se saas nyt 16... Ja sit ihan vitumoisen käännön siihen. Onks Diablolla se... Stuni ulti kuitenkin? Tota nyt... Se jos tätä Abatur käyttää kloonin väärää aikaa, niin se voi olla... Voi kääntää tän pelin kyllä. Jep. Okei, no nyt siellä meni se klooni. Klooni on käytetty, käytännössä kattoin. Mutta nyt se mahdollisuus päälle vielä. Jep. No, nyt olisi pikku chanssi. Siihen pöllöö vaan siihen, tota, että ei saa käpättyä ja päälle. Pöllö. Hyvä pöllö oli. Nyt, heitä yli! Joo. Nyt joo. Kuolee, saa vähän otettu expo. Joo, hyvin se. Tossa meni vähän tota... Tyranden toi ulti, niin... Ihan wasted, mutta... Ei se mitään, niin saa sen tapoa. No estetty sitä tribuutta, jos olisi saanut sen tehtyä, jos voin ehkä saada sen itselleen. Mitäs nää punaiset... Eikö sinistä teko... Nää ylälaneille, mitä ne... Backline. Red team has destroyed the fort. Kyllä tulee kuulua. Ai nää kato, mennään kiipin kato ottaa tätä ylhäältä. Onks noin boldeja? Ei, lähtivät karkkuun. Mä oon lähtivät karkkuun. Jäänyt tohon osa ehkä. Nyt on pakko haastaa, että eivät saa kursseja. Ei kyllä punaista on paljon chase-potentiaalia kyllä muu kuin Greymane. Ja... tuo muualle. Aika rohkeasti Illionin tossa etulin. Kato, ne on splitannut sinistä, siellä murani puuttuu yhä. Ui, nyt oli hyvä tunne. Oi, ja Seven Sast Strike meni siihen. Kuoli klooni. Nyt Illinä ottaa lättyä. Kyllä sai käyne. Ui, miten nätisti. Ja sieltä tulee vielä. Yes! Hyvä punaset! Kreemi. Mikä se te tiimin nimi oli? Punaiset vai? Niin. Venas nyt. Se oli tota... Mikäs se oli? On se hyvä, kun sulla on näkyy tuossa otsikossa se, mitkä on noin tiimin nimi. Pistet Sisters. Okei. Okay. Tää vasta viisit puhutti. Comeback is real. Kaunis comeback. Todellakin. Sieltä lähti bossi ja lähtökuvat hakee. Toista todennäköisesti lähtevät. Sieltä lähtee pöllö vähän tsiikaille, että onko siellä mitään. Lähtääkö siniset oikeesti? Nyt on...
vähän tämmönen pikku puska juttu. Ja toi bossi saa mitään ylenä aikaiseksi, tää on hyvä. Nyt voi tsekkaa tuo haastaa, niin haluaa ottaa bossia. Toinen, miten voimattoman bossi saa vaan tonne, sai toi yhden portialasta. Tuli vähän myöhässä. Pitäis me napahtuu. Kato mitä Ravatar jää ja sitten sekä Hauras jäi tonne kyllä. Huono ratkaisu. Joo, mut ne ei nyt onneks saa kleerattua ton. Tää sinisellä on hyvä chase-potentiaali, ne saa napahtuu kaikki ketkä jäi. Tästä huonosti punaiset ei pääse karkoon. Ai nyt kuolee muuten kaikki. Niin kuolee. Joo. Kaikki kuolee. Kaikki kuolee. No liimikin vähän. Muutama hipari. Mut liimikin onneksi pystyy puolustamaan vielä tän todennäköisesti, jos se hakee vähän pikkusen lisää itsellensä tai tuota helttiä. Pitäis pystyä, ei pitäis tulla vielä endausta. Haluuko ne endä? Se voi olla, että ne pystyy. Ei pitäis pystyä, se on liimikin puolustamassa. Ei, kyllä se illitä on niin pahaa tossa korjalla. Kato nyt ei ne... Toi dialogi kuolle. Siellä on Hauras vielä tuli uudestaan henkiin, mutta kato nyt, ei se riitä. G-fucking-G! Siniset voitti. Mulla on vaan yksi sana. Timaiset melat veivät potin. Ja palkintosumma oli 0€. Mä ajattelin kyllä MVP-pelaajalle antaa tonni, mutta en mä nyt ole ihan varma, että ainakaan. Joo. Oliks täällä semmoista MVP-pelaajia? En mä tiiä. Okei. Okay. Elikkä tämän turnauksen voittaja siis, voittajatiimi on Limaiset Melat. Ai niin, meidän runo! Kaikki kuuntelemaan runoa. Onks Tape täällä? Tape! Joo. Onks se runo valmis nyt? On. Kutsuks mä kaikki tänne näin? Mut Jöke lukee sen. Okei, mut mä kutsun... User left user joined your channel. Tape tuli kanavalle. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Mistä tänne? Mitä kaikki haluu tulla tänne? Okei, okay, tänne näin sitten. Tuosta otetaan vielä... No niin, Sape. No niin, nyt pelit loppu, niin sä voit kertoa meille tää loppuruno. Oota, mä etisin täältä. Olisiko hei. Pitänyt tehdä vähän suolata? Hei, mua on pakko tuosta viimeistä draftista sanoa toi Diablo-pikki, niin... Se oli vissiin aika monen mielestä, kun... Se oli vähän pakko, kun meiltä lähti tyraa pois. No minä kyllä mietin, että me oltaisiin lähdetty sillä Shadowstalkilla siihen, mutta kun työ halusin... Miksi? Johanna Pikki olisi ollut kaikista paras siihen loppuun. Ei ollut pelaaja. Ei oikeastaan kuin Ilkan Metamorphosis Remove Blind. Se oli hirveintä, mitä mä näin. No, ei se mitään. Ei ollut pelaaja, ei ollut ihan mahdollisuus tehdä sitä. Okei, okay, tuleeks se Jyki? Hei, onneksi olkoon Mili. MVP-pelaajalle menee tonni. Kuka se oli? Sitä ei kerro kukaan. Sitä ei kukaan tiedä. Sitä ei kukaan tiedä. Mut me kuulemme noit runoa, ennen kuin me lopetetaan. No, runoilepa sieltä tulemaan. No niin. Sun ökät aina mä muistan, niin yltäin murheeni puistan. Kun alakerran kahvilassa tavattiin, mun sydämestä suru pois ravattiin. Kun mä näen, miten liinasi liehuu, mun rinnassa rakkaus riehuu. Mä sulle kihlat ostan, sinut vielä mä syliin nostan. Susta tulee hotsvaimoni mun, ja kaikki haluu olla sun rakkaudella pumaaksille saa. Kiitos Sape, oikeesti! Hyvä kyllä. Oi vittu! Siinä se on väkertänyt tää tuntikausi. Kiitos! Joo, hyvä runa kyllä.